kilpailu näissä neuvotteluohjelmistossa näyttää olevan aika kovana, eli Zoomihan on semmoinen, mikä on paljon kasvattanut jalansijaa nytten verkkoneuvotteluissa ynnä muissa, mutta Skype on pitkän aikaa ollut varmaan markkinajohtaja tässäkin, ja nyt nämäkin on joutunut uudistamaan pikkusen ohjelmaa, eli lisää ominaisuuksia tullut ainakin tähän Skypen työpöytäversioon, eli Windows 10, Mac-maailmasta en tiedä, enkä Linuxista, mutta Windows 10, siellä on oma versionsa tuosta Skypestä, jossa näitä ominaisuuksia ei ole. Eli Skypen työpöytäversio pitää ladata, se onnistuu täältä skype.com/fi osoitteesta, saat suomenkielisen version ohjelmasta, ja tähän on ihan normaali Skypen näköinen, ei siinä mitään, ja on aivan normaali Skype. Mutta mitä tässä on nyt tullut lisää, niin on nimenomaan täällä ääni- ja videopuolella, ja nimenomaan videopuolella, eli täällä kamera on saanut lisää ominaisuuksia. Täällä on mahdollista sumentaa tausta. Noin. Tää on ollut jo jonkun aikaa tää sumentaminen. Mutta nyt täällä on tullut uutena tuommoinen lisäkuva. Katsotaan mitä se tarkoittaa. Eli tänne voi ihan minkä tahansa kuvan ottaa ja laittaa taustalle. Tuossa mulla on green screeni nytten taustalla osittain. Se nyt on ihan sama, vaikka sitä ei ole. Eli tällä ei ole mitään merkitystä. Laitoin vaan tuossa, että on. Ei niin kaikki rojut näy tuolta. Mutta nyt on mahdollista laittaa tosiaan mikä tahansa kuva tuonne taustalle. Joko oma valokuva tai jotta mulla on tässä kaikennäköisiä foto-overlay-kuvia, niin nämä voi tänne laittaa taustalle, ja yllättävän hyvin se toimii. Eli siinä nyt jonkun verran tietysti konetehoja, viepi aika paljonkin käyttää konetehoja, että tämä ominaisuus tunnistaa tuosta hahmon ja sitten pystyy toimimaan sen mukaan. Siinä ei ihan täysin tuo toimi. Esimerkiksi jos otan puhelimen tuosta ja vien puhelimen tänne itsestäni pois, niin se saattaa hävitä kokonaan. Tai joku vaikka silmälasit tuosta, niin tämä ei tunnista niitä, että ne olisi kuuluisi tähän hahmoon, jolloin sieltä häviää. Ja tuo on aika jännä efekti monissa tapauksissa, mutta suhteellisen toimiva. Käden kun vie tuonne, niin aika hyvin toimii. Siinä nyt vähän vihreitä tulee tuolta taustalta. Mutta ihan yllättävän hyvä toiminen ominaisuus. Ja tosiaan kuva voi olla ihan mikä tahansa valokuva, tai en tiedä sitten käypikö siihen mitkä PNG tai mitkä tuommoiset, en osaa sanoa. Mutta hyvinkin monitoiminen juttu. Tämän halusin vain tuoda teille esille, ja nyt on äitienpäivä. Jos olet äiti, niin sinulle oikein hyvää äitienpäivää. Ja jos et ole, niin koitahan laittautua sellaiseksi. No paitsi jos olet mies. Näihin kuviin ja tunnelmiin nyt tällä kertaa minulla ei muuta. Mutta tässäpä sitä jo olikin aikamoinen tietoisku. Ja netsi kiittää ja kuittaa. Moikka!